Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Nyt olisi tarkoitus aloittaa uuden talviautoprojektin tekeminen ja vanha talviautohan palveli hyvin tuo pari vuotta, mutta se tuossa lähti kurkkusaappiin pukeutuneen miehen mukaan. Nyt olisi tosiaan tarkoitus uusi aloittaa ja se ei ole tämä. Mitä te luulitte? Sipan Subaru-pajaksi. Mutta joo, vitsit sikseen ja tämä on ihan tämmönen minttukuntainen Subaru Leon ja tämän tästä pikkuhiljaa tavoitella tieliikenteeseen ennen kuin tämä hautautuu linnun paskaa ja pöllyyn tälle liiterissä. Mutta tämä ei ole tosiaan se auto mitä tällä kertaa tehdään, vaan se on tuolla toisella puolella. Eli täällä Ressun alhaalla tämä auto on ollut pari vuotta täällä odottamassa, eli pari vuotta kumminkin. Eli katsotaan mitä täältä löytyy. Tadaa! Mitä te kuvittelet, mutta E39 se pitää olla aina. Elikkä joo, tämä on tuo Petri vanha E39. Tää välillä näyttää ihan pirun siistilläkin. Petri tällä paljon ei menemään ja tää oli välillä ihan tontissa ja tässä oli pirun levetä Saksassa tehtyä kootaan vannetta alla ja muuta vastaavaa. Tähän alkoi pikkuhiljaa pikoja kertymään. Iso kasa tähän vehkeeseen yhtä aikaa ja tää on enää tässä ollut pikoja, mutta vielä enemmän kuin normaalisti. Sitten Petri on vielä mielellään dieseli pitempiä matkoja varten, mitä sillä muutti tuonne etelään opiskelemaan. Niin se osti semmoisen E91 dieselin ja tämä jää tänne Ressun alle maatumaan tämä vehe. Ja viime syksyllä mietittiin, että pitäisiköhän mun myydä se oma E39 pois ja ostaa tämä tilalle. Niin ja sitten lopulta kävi, että otan nyt meikäläisen ja tästä pitäisi ruveta näitä pikoja korjaamatta saa ensi talveksi ajoon. On vieläkin aika siistissä kunnossa, mutta tosiaan yhdennäköinen vikapesäke tällä hetkellä. Ei vakavia vikoja, mutta pieniä ärsyttäviä. Värinähän tässä on tämmönen kunnon amissininen. Tämä ei ehkä ihan amissininen, tämä on vähän vaaleampi mitä on perus amissininen, mutta tässä on aina tämmöistä pientä huonoa karmaa puskureiden kanssa tässä vehkeessä. Että niin kuin huomaatte, tässä on nytkin takapuskuri rikki, että se on varmaan about 2 viikkoa kerrallaan ollut tässä vehkeessä ehkä ehjät puskurit. Milloin on ollut jänis, milloin on ollut rusakko, milloin on ollut hirvi, milloin on ollut satana joku työkone. Tai jos ei ole mikään mennyt läpi puskurista, niin sitten joku satana pöllii parkkipaikalla tästä vehkeestä puskurit. Että saa nähdä siirtyykö se huono karma meikäläiseen, että tässä ei ole paria viikkoa pitempään heijät puskurit. Mutta takana tosiaan muistaakseni, osuukohan tähän rattari tai mikähän tähän on osunut tähän autollessa paikalla tähän puskuriin. Tuo takapuskuri on sökönä siellä ja sitten E39 kun on kyseessä, niin ruostettahan aina löytyy ja se ei ole nyt pahaa tämä tilanne, mutta tämmöisiä kosmeettisia ruosteita alkaa olla ihan kiitettävästi siellä. Täällä on jo kertaalleen luukut tästä korjattu. Niin kuin tämä takaluukku oli melko pitkälle mätää mutta se on kertaalleen korjattu ja näköjään ruvennut kuppimaan uudestaankin nurkasta tuolta, kunhan se tarkentaa. Mutta ei sekään pahaa ole, että se oli tosiaan aivan niin reuna muuten mätää silloin yhteen väliin. Ja samaten konepeltikin on sitä korjattu. Ja sitten siirrytään tänne sisälle katsomaan. Niin vähän akku on kuollut, kun ei syty näköjään sisälle valot, mutta tähän tämmönen ainakin minusta pirun siisti Sandbake värisisuusta. Tämä autohan on alkuperäinen M-Sportti, eli täällä on M-Sportin ruori on ja siinäkin jo pitäisi näkyä siellä M-tikkaukset on tuolla, ei ne varmaan näy kun niin pimiä on ja sitten on tommonen vaalea kojelauta ja musta veloriverhotu katto löytyy, kun alkuperäinen M-Sportti. No, sisältä meikäläistä ainakin niinku tosi siistin näköinen vehe, että pitää pistää varmaan kuvaa, kun on joskus kuvattukin tätä vehettä. Ja radio puuttuu tällä hetkellä, pitää aina katsoa se meikä Androidin radio tuonne paikalleen, mikä jäi sitä edellisestä talviautosta. Ja tämä on niinku alkuperäinen tosiaan vaalia Sandbake sporttisisusta sporttipenkeillä tässä vehkeestä. Ja sitten tätä konepeliolta, niin joo, niin kuin mä sanoin noista puskureista, niin sen lisäksi takapuskuri on päreinä, niin etupuskurikin. Petrillä kerisi tosiaan, oliko se peräti 2 päivää erillinen puskuri paikalleen ja niin syppäsi läpi, niin siitä tuli melko reikä. Niin nyt uusi puskuri ottamassa maalausta tässä näin. Ja sitten mistä? Tää helvettiä. Koitapa tulla sieltä ylös. Oi vittu.
Tadaa! Totta kai M52, mikähän muu meillä voisi ollakaan. Eli tuo alkuperäinen 523 M-sportti, mutta tähän on me stroukattiin tuo moottori 2.8 ja sitten siinä on 3 se imusarja. Mä en tiedä, kyllä troukkaa aina tuo lisää vääntöä, mutta mä en tiedä, tällä imusarjalla mitään merkitystä. Sillä varmaan kun 5 vitu hevosvoimaa saa lisää tuohon vehkeeseen. Eli ei sillä kuuhun mennä, vaikka internetti pitää sitä tosi hyvänä päivityksenä, niin ei se kyllä tunnu missään tuossa vehkeessä tuo 3 se imusarja. Ja sitten sitten jos näkyy, niin siellä on tosiaan tommoset rosteripakosarjat. Siellä on ihan katalysaattorit siirretty auton alle ja se on melko pitkälle rosteri- ja pakosarjat siellä. Ja sitten tästä löytyy BC-alustasarjaa ja muuta. No on tällä periaatteessa aika hyvä peli, mutta sitten tosiaan nuo puskurit on tuommoiset ja sitten moottori on joudunut käymään pirun huonosti ja se ei taho mennä päästöstä läpi. Mä veikkaan, että siinä on imuvuoto jossakin tuolla, en tiedä missä käytössä tarvii imusarja varmaan käyttää pois tuosta vehkeestä ja tutkia imuvuodot ja vanos pitää metakkaa siinä, se kyllä että vikakoodia pian, mutta metakkaa pitää, eli rattlikitti pitää varmaan laittaa ja muistaakseni tässä on ihan tehtaan xenonit tässä vehkeessä. Mä en tiedä, että mä en kyllä facelifti, mutta tässä on faceliftin valotetta joku varmaan maksanut joskus puoli elämää, että se on saanut nuo hellat faceliftin xenonit tähän vehkeeseen, mutta ne ei taho syttyä oikein, niin niitä pitää katsoa ja mitähän tässä muuta. Niin joo, kytki on ollut huono ja me tässä viime syksynä mietittiin, jos käydään vähän kumia polttaa tällä vehkeellä, niin ei palannut mitään muuta kuin se kytki. Eli tämä muuttui tämä vehe automaatiksi, eli kaasua painoin kierrokset nousee, mutta mitään ei tapahdu, niin tämä pitää kytki uusia tähän vehkeeseen. Ja mitähän tässä oli kaikki. Niin joo, ja sitten niiden lisäksi niin tuo tuulilasillekin tuli jotakin, eli se on mä en tiedä saanko mä tarkennettua. Näkyykö tuolla? Siellä näkyy, eli tuo tuulilase on vähän sieltä sun täältä säröillä, eli se ei katos mihin enää kelevannut, niin tuo tuulilasekin pitää tähän vehkeeseen vaihtaa. Niin. Siinähän sitä hommaa alkaa olla, mutta mä en tiedä, se pitäisi saada eka tosta pois. Mä löytänyt ensinnäkin Pertiltä avaimia, pitää vielä soitella missä sillä on avaimet ja akku on näköjään kuollut ja pitää saada akkulaturiin ja kontti on kiinni ja siellä jo koskuslukko-pellettä. Annetaanko konehuoneesta pistää vähän virtaa sisään. Ja sitten kun mä tiedän, kun se kytki oli oikeasti aivan sökö, että nouseeko se tätä ylämäkiä tuonne ylös peruuttamaan, että tämä saatana hinata tästä pois. Mutta katsotaan, pistäänpä laturiin tämä vähe ensimmäisenä. Ei se aika hirviä pullistuneelta siellä näytä, että no, annetaan olla laturissa ja katsotaan mitä se sanoo. Se on vaikka pari tuntia laturissa, niin jos rupeaisi ottamaan virtaa taas vastaan. No niin, auto sisässä. Pitäisikö se aloittaa ensimmäinen tästä tuulilasista? Eli siinä on tosiaan pitkä tuommoinen
särö tuossa menee pitkin tuulilasia ja sitten on kaiken maailman kiveen iskemiä sun muuta. Eli se muistaakseni Petri sanoi, että se ei oikein kalatautusmies ollut tyytyväinen tuosta, enkä mä nyt itekään halua rikkinäinen lasilla ajella, niin vaihdetaan tuo tuulilasi ihan ensimmäisenä. Täällä mulla on tämä tuulilasi ollut oottamassa jo pitemmän aikaa, niin kuin ehkä tästä pölymäärästäkin näkee, niin hetken aikaa täällä on ollut oottamassa. Tää pitäisi olla tämmönen setti, eli uusi tuulilasi on tuossa noin ja sitten on vähän tuulilasiliimaa löytyy ja uudet tiivisteet löytyy tuosta ja imukupit nostoo ja onko mistä piltemästä nuo hommattu ja sitten on vielä lasileikkurisettiä ja sitten on vielä vähän jämimpää lankaa tuohon lasileikkuriin. Eli tämmöiset tätä löytyy, että varmaan tuossa ensimmäisenä purkkaan noita kamoja pois tuosta tuulilasin ympäriltä ja sitten koittaa leikelle pois. Että en ole ennen tämmöistä liimalasia vaihtanut, mutta kerta se on ensimmäinenkin siihen homma, että katsotaan miten se käy. Tuo E3 tuulilasin vaihto on vähän sellainen kriittinen, että se on tasa oikeassa kohtaa, että se toimii ilman ulisena tai vinkumatta, mutta mulla on Bemarin ohjeet tuohon hommaan, niin pitäisikö se niillä onnistua. Kun ulkopuolelta on kaikki poistettu lasin ympäriltä, kannattaa sisältä vielä ottaa verhoilut edestä pois, minkä jälkeen leikkausvajeri voi työntää setissä tulevalla piikillä tiivisteestä läpi. Ja kun se on tehty, voi vajerilla alkaa leikkaamaan tiivistettä kahtia. Tässä vaiheessa on ihan hyvä olla kaveriapuna leikkaushommissa. Ja kun tiiviste on leikattu, voi lasin nostaa pois. Ennen kuin vein vanhan lasin pois kierrätykseen, otin siitä vielä sadetunnistimen irti ja siirsin uuteen lasiin. Vanhan lasin liimajämät pitää leikata pois melko tarkkaan. BMW-ohje sanoo, että maksimissaan 0,5 milliä saa jäädä liimaa korin jäljelle. Tämän jälkeen koriin levitetään primeri ja liimapinnoille aktivaattori. En hoksannut ottaa näistä videota, mutta BMW-ohjeessa lukee mihin aktivaattoria pitää levittää. Lisäksi ohje kertoo niinkin tarkat tiedot kuin että minkä muotoinen aukko liimasuuttimen pitää tehdä, minkä jälkeen voidaankin liima pursottaa koriin. Liiman pursotuksen jälkeen nostetaankin sitten tuulilasi paikalleen tiivisteineen ja asetellaan tarkasti kohdalleen. BMW-ohjeessa on tähän todella tarkat mitat, että mihin lasi tulee asentaa, jotta se ei humise ja miten se tuetaan liimautumisen ajan. Mutta joku mestari näytti nostaneen konepelin eteen, ettei koko mittailuhommaa näy ollenkaan. Sepä on nyt siellä paikalla, vaan en tiedä tuliko videolle mitään järkevää näköiselle, kun siinä tuusattiin, mutta se on nyt niin hyvin kuin meikä osasi Bemarin ohjeen mukaan tehdä tuon paikalle. Että se on nyt sen mutaantunut liimautunut, niin varmaan kärsii nuo teipit ja muut ottaa pois. Ainakin mitä tuonne tuli vähän alakuun liimaa, niin se oli siellä ok. Niin rupean näitä teippejä ottamaan pois ja putsalen tuon lasiin, niin sehän siellä niin varmaan se, että puoli vuotta saa vielä tuossa liimautua paikalla ennen kuin tällä autolla ajetaan, mutta eiköhän siitä, että otetaan nuo teipit pois ja putsataan lasiin ja jatketaan hommia. Tai oikeastaan pistetään nuo jutut, mitä irrotin, niin paikalle ja sitten jatketaan hommia. Joo, ne alkaisi olla tuo tulisoma aikanaan siinä, että enää puuttuu vaan nämä ilmastointikotelohommat tästä näin, mutta sitten varmaan tarvitaan niitä
imuvuotoja ihmettelemään täällä imusarjassa ja ne on vähän tässä näin tiellä, jos rupeaa imusarja ottaa pois, niin mä en pistä niitä vielä paikalle, että aloitteenpa tätä imusarjapuolta tuolla tekemään. Mutta eipä mennäkään imuvuotojuttuihin vielä, vaan päätetään video tähän ja tehdään se seuraavassa osassa.